Pöydän takana jämäkkä parivaljakko, Pelikanssin uusi valmennusduo Petri Matikainen, Pasi Nurminen. Tervetuloa. Terve. Terve. Kohta kuullaan, kuka on teidän uusin hankinta tuonne tuloksentekoyksikköön ensi kauden joukkueeseen. Mutta miten ylipäätään vähän kuulumisia, miltä Petu paluu Lahteen on ensi viikkoja ja kuukausia perusteella tuntunut? No tosi hyvältä. Mulla on hyvä olo tässä, rauhallinen olo. Joukkue on harjoitellut todella hyvin. Musta tuntuu, että me ollaan yhteisesti valmennuksen kanssa saatu asioita niin kuin sisään. Semmoisia iso punaista johtolankaa, minkä mukaan me mennään. Ja tietysti tässä on kevätkausi, että kaikillahan menee hyvin keväällä, mutta kuitenkin mun mielestä tuo joukkue on omaksunut semmoisen työtavan, työrytmin, millä me mennään. Ja sitten myöskin sen, että me mennään kimpassa tässä. Niin kuin se on toinen asia, minkä ne on niin kuin ymmärtänyt, että mä en ole tässä mikä yksittäinen jätkä, joka niin kuin kääntää tämän homman, vaan me käännetään tämä niin kuin yhdessä joukkueen kanssa, ja siinä on myös valmennustiimi todella isossa roolissa. Mä oon ollut innokas ja mulla on hyvä fiilis. Mites Nupe, paluu vanhaan tuttuun valmentajakoppiin, miltä on tuntunut? No hyvältä on tuntunut tietenkin, ja tietenkin työyhteisö Petrin kanssa ja muiden coachien kanssa, niin hommat on erittäin selvillä. Ja joukkuekin on selkeästi hyväksynyt toimintatavat ja sitoutunut niihin, niin ollut tähän mennessä ainakin erittäin hauskaa. Teillä on aika pitkälti palaset ensi kaudeksi kasassa. Antti Erki, Juntti, Henri Heino, Ben Blood, Stefan Lassen, Sami Rajaniemi. Tässä on näitä jo julkaistuja uusia palasia ensi kauden nippuun. Mutta nyt on löytynyt yksi lisää ja katsotaan itse asiassa, kenet markkinoilta olette sinne tuloksentekoyksikköön poimineet. Hi everyone, Ryan Pitolny coming to you from my house in Minnesota. I wanted to say I'm excited to be a Pelican and part of the family. And I can't wait to get this summer over with and get the hockey season started. Ryan Pitolny liittyy siis Pelikans joukkueeseen. 30-vuotias yhdysvaltalaissentteri. Avas Petu vähän taustoja, miten hommat Pitolnyn kanssa etenevät. No tämä on ollut tässä pitkään tässä mietinnässä tämä herra, ja tämä on meille tuttu mies, se on iso asia. Me tunnetaan hänet Omskin ajolta, hän oli toisena vuotena, kun me oltiin Omskissa, niin hän tuli vahvistamaan avantgardia ja valitettavasti sitten siinä harjoitusleirin jatkovaiheessa loukkaantui ja hänen diilinsä sitten sieltä niin kuin purettiin, mutta tämä persona, tämä niin kuin tuntui kaikista luontevimmalta meille tähän tilanteeseen varsinkin, että mä kovasti pidän hänestä ja hänen leadership-kykynsä ja mä uskon, että hän pystyy meille tuottaa ilon hetkiä ja varmasti joukkoja hyväksyy hänet myös. Mites Pitolnyn kanssa siellä Omskissa se luottamus silloin rakentui? No hyvin se rakentui. Tietenkin aika pitkiä päiviä tehtiin hommia ja saattoi olla jonkunlainen sokki tulla siihen meidän venäläisen kulttuurin harjoitusrytmiin mukaan, että siinä mentiin 6-7 tuntia päivässä ja varmasti jossain vaiheessa kropassa tuntui. Ja sitten tuli tämä aika ikävä loukkaantuminen ja sillä lailla oltiin keretty hyvin jo jätkään tutustua. Niin. No sitten siellä hoidettiin asiat omalla tyylillä, kun tuli pitempi huili. Niin mikä se loukkaantuminen oli? Olkapäästä pomppasi tuosta vähän luumpaa ylös ja oli 2 eri tietoa. Parilta eri tohtorilta, että kauan siinä menee, ja luonnollisesti ulkomaalainen kaveri, niin se haluttiin nopeasti siitä pois. Ja yöllä sitten Rajani mulle soitteli siinä, että Pasi, että voitko tulla vähän auttelemaan, että on vähän ongelmatilanne. Että mikä oli tilanne? Tilanne oli semmoinen, että sieltä oli aika pientä buyout-summaa hänelle tarjottu ja ilmoitettu sitten, että toinen vaihtoehto, että lennät joukkueen kanssa Omskiin ja pikkasen sipastaan tuosta tolleen noin raajaa lyhyemmäksi niin sanotusti. Niin siellä oli aika monen paniikki päällä ja kyllähän sitä niin kuin heti tuollaisista radikaalista tilanteista niin syntyy niin kuin erilainen luottamussuhde. Ja. Eli se buyout-pykälä oli ihan eri kuin mitä sopimuksen perusteella olisi pitänyt olla. Välillä idässä muuttuu asiat, siihen pitää vaan tottua, se on heidän tapansa tehdä. Mutta toi asia sitten kuitenkin silloin saatiin lopulta. Joo, kyllähän maali. Siinä sitten joka ikinen varmasti olisi
ihan mielellään ottanut sen, mitä tarjottiin. Ehdot tuommoiset on, että tietenkin ne on osa peliä myöskin, että tuskin tällaista kukaan nyt oikeasti tarkoittaa, mutta elämä on joskus kovaa siellä ja kyllä siinä varmaan Rajankin oppi ne KHL:n tavat. Tässä kun elite prospekteja näin maalikkona selailee, niin Potulni pelannut NHL Philadelphiassa, Edmontonissa, Chicagossa ja Ottawassa, varsinkin tuo Edmontonin kausi oli aika hyvä. Pisteitä syntyy yli 30, 60, vähän reilu 60 peliä. Sitten sieltä löytyy MM-kisat USA-paidasta vuodelta 2010 ja sitten ennen kaikkea AHL:ssä menestystä mies on niittänyt ja tulosta tehnyt. Mitä ominaisuuksia Potunilta löytyy? No mun mielestä hän niin kuin pystyy kumpaakin suuntaan pelaamaan tätä peliä niin kuin pitää. Hänellä on kykyä niin kuin siihen maalintekoon, mitä me tarvitaan, mutta myös sitten niin kuin aika kokonaisvaltainen pelaaja mun mielestä tässä meille tulee ja me saatiin. Että ja kaiken lisäksi vielä tässä, että hänellä on ollut joskus se kyky siellä NHL:ssä, NHL-tasolla jopa niin kuin pisteiden tekoon. Ja se luotto on kova, että nyt tulee uusi tuleminen. Tässä vähän muutamaa vähän vaisumpaa vuotta alla ja ne, niin kuin ne ennusmerkit on niin kuin ihan oikeat nyt. Ja varsinkin kun me tunnetaan tämä kaveri, niin me haluttaisiin tarjota hänelle sellainen tilaisuus tässä, että tästä auttaa meitä ja me autetaan häntä. Tämä on niin kuin win-win tilanne meille tällä hetkellä. 4 vuotta sitten näyttäisi Potulni juhlinen myös AHL-mestaruutta sekä purtuspelien maali- ja pistepörssin voittoa. Sen jälkeen kovia tehoja Hersissä, sitten oli se lyhyeksi jäänyt Omskin keikka. Ja kuten Petu tuossa sanoit, niin nyt pari viime kautta pikkusen hiljaisempia. Mitä syytä sieltä ehkä taustalta löytyy? No sieltä löytyy tietenkin tuollaisen loukkaantumisen jälkeen kuntoutus ja sitten uuteen jengiin meno ja siitä pätkäkautta. Ja sitten AHL:ssä nykypäivänä se tilanne on, että siellä ajetaan nuoria pelaajia organisaatioihin sisään. Ja saako sinä nyt 5 veteraania pelata kerrallansa. Ja sitten kun sä joudut siihen pisteeseen, että sun sopimus on päättymässä, niin aika useasti sä huomaat, että sä oot sen jätkä, kun siellä katsomossa huilaa, että se ei ihan pelitaitojen mukaan aina mene siellä. Ja tietenkin jonkun verran katsottiin Petun kanssa niitä pelejä, että mitä siellä nyt on tapahtunut, niin meidän mielestä ehkä luistelu oli jopa parempaa kuin Omskin aikana. Että siltä se näytti, joo. Että sillä on vissiin tehty hommia Rangersin luisteluvalmentajan kanssa ja joo. Eikö se Ryanin viesti tällainen ollut? Että oli, joo. Ryan sanoi mulle, että Rangers, kun emäjoukkue halusi, että hänen liikkumisensa paranee ja sen kanssa on tehty niin kuin tänä vuonna varsinkin niin todella paljon hommia. Siltä se kyllä näytti. Siltä se näytti, että jalka kävi, että ei pelannut keskellä kyllä niissä peleissä, pelasi vasenta laitaa, että on siinäkin mielessä aika monipuolinen jätkä. Ja se olkapäävamma on nyt siis taakse jäänyt elämään ja ukko on kunnossa? No, kyllähän sitä muutama vuosi rupeaa olemaan jo, että aika pitkä kuntoutus. Luulisi olevan. Kyllä, se kuulostaa tietysti hyvältä ja liikkeen merkitys sitä aina tietysti liikasta puhuttaessa korostetaan ja nykyluistelu siis näyttää jopa aiempaa paremmalta teidän mielestä. Ja sitten vähän tuosta persoonasta vielä. Eli sanoit tässä, että johtajuutta mieheltä odotetaan. Minkä tyyppinen kaveri hän on, ihmisenä on? Ja me tarvitaan häneltä sitä. Meidän joukkue tarvii sitä. Meillä sitä ei ole koskaan tarpeeksi tuossa kopissa. Siis hän on voittanut, hän on kokenut, hän on aikuinen mies. Hän pystyy rauhoittamaan joukkuetta, hän pystyy omalla tavallaan viemään tiukassa paikassa joukkuetta eteenpäin. Persoonana hyvin tämmöinen aukinainen ja varmasti tulee niin kuin toimeen ihmisten kanssa, muiden pelaajien kanssa. Että mä oon aika tarkka tämän, niin kuin tämän persoonan kanssa. Pasi tietää, että mä niin kuin viilailen ja diilailen tätä jos, niin kuin todella paljon. Että mun mielestä me saatiin niin kuin tähän hetkeen täydellinen jätkä niin kuin tähän liikaan. Sitten olisi tietysti pitänyt laittaa triplasti lisää rahaa tai jotain, että me oltaisiin löydetty jotain. Mutta tässä on meidän mies. Mä rakastan tätä miestä. Tää tulee olemaan pelikanssin näköinen mies. Joo, ja kyllähän niin kuin kertoo myös persoonasta se, että ei tullut tänne huutelemaan mitään miljoonasopimuksia, vaan oli erittäin avoin kyllä meille kaikille ja sillä lailla senkin kautta niin kuin se usko nousee, että hän on tulossa tänne tekee hommia ja
taas niin kuin menemään seuraavalle tasolle. Ja siinä se oikeastaan on, että Petu on aika hyvä persoonien kanssa, että kyllä mä luotan täysin siihen. Että leftin sentteri kyseessä, mutta aika kovia maalimääriä urallaan myös tehnyt. Onko se enemmän tämmöinen maalintekijätyyppi vai järjestelijätyyppi ominaisuuksia? No ihan napakasti kuti lähtee one-timeriin, että sillä lailla kyllä se puolikin on kunnossa, mutta Petu sanoi, että kahteen suuntaan pelaa hyvin, todellakin pelaa hyvin ja äärimmäisen hyvä sijoittuu myös kentällä, että pystyy lukemaan tilanteita vähän kauempaa ja tietää, mitä seuraavaksi tulee tapahtuu. Se on erittäin kova vahvuus myös, mutta ei se pelin tekokaan ihan huonoa ole. Jotta miehestä saadaan kaikki mahdollinen irti, niin minkä tyyppinen koostumus teillä niin kuin hänen ympärilleen tässä vaiheessa on mielessä? Et tietysti nimet varmaan tarkentuu matkan varrella, mutta mitä siitä pitäisi löytyä? No, kyllähän tuloksentekoyksikköön on laitettu ja ajateltu siihen niin kuin yksi tärkeimpiä niin kuin keihään kärkikavereita ja tarkoitus olisi, että hän pelaisi paljon ja hänen rinnallaan olisi sellaiset pelaajat, jotka pystyisivät myös sitten tuomaan meille sitä tärkeää tuloksentekoa, että siihen ollaan nyt ajateltu, mutta katsotaan nyt vielä, että ketä siinä sitten on, kun saadaan mies tänne ja saadaan kaikki jäälle, kun MS näitä kaikkia tunne, kun me ollaan jäällä vielä oltu, että mistä se kana pissii sitten, katsotaan elokuussa. Niin, kyllähän se silleen menee, että kun ne jätkät itse päättää, ketkä tulostentekoyksikössä pelaa ja missäkin kentässä, niin. että se on sitten meidän asia vaan huomata se, että kuka haluaa missäkin paikassa pelata. No mites te nyt varmistatte, että Ukko sitten saapuu loppukesästä Lahteen tikissä? No kyllä, sinne on testiohjelmat lähtenyt. Ja tähän ei vissiin aina ihan mutkaton tuo ulkomaalaispelaajien kanssa. No tässä tilanteessa helpompaa, kun tunnetaan kaveria. Hän varmasti tietää, tuossa aikaisemmin käytiin läpi vähän, mitä se oli tuolla meillä Avantgardissa. Ja varmaan muistaa sen, että aika kovasti hommia tehtiin. Niin joo, ei ole ongelmaa siinä. Että mies on vaan ottanut, että hän on kunnossa. Mä jos ei ole, niin sitten Ukko laitetaan kuntoon. Niin, sitten Ukko laitetaan kuntoon. Mä en usko, että hän en ilkeä tulla tänne. Eli avatkaas vielä se tarkkaan, että milloin hän siis fyysisesti Lahteen saapuu? Kesäkuun lopussa. Kesäkuun lopussa? Ei, anteeksi, heinäkuun lopussa, anteeksi. Joo. Heinäkuun lopussa totta kai, joo. Ja elokuun ekalla viikolla menette ilmeisesti jäällä vai? Joo, silloin se pelaajayhdistyksen mukaan silloin sinne saa mennä, niin silloin aloitetaan yhteinen harjoittelu. Petu, sanois vielä, minkälaista lätkää teidän peli kanssa ensi kaudella pelaa? No voittavaa jääkiekkoa pyritään. Siihen pyritään. Kaikki lähtee voittamisesta, niistä avuista, niistä arvoista, siitä tavasta toimia joka päivä ja se tuottaa sitten ennemmin tai myöhemmin sen, että meistä tulee voittava joukkue. Ja mitä se sitten jäällä, niin se on vielä vähän, kyllä me ollaan asioista keskusteltu ja meillä on selkeät sävelet siihen, että mitä me haluttaisiin, mutta kyllä meidän täytyy palauttaa semmoinen miehekäs meininki tänne Lahteen ja millä ikään me ei anneta periksi ja me tuetaan toisiamme jäällä ja pukukopissa ja tässä yhteisössä, että se tuottaa sitten sen pelin, mikä se peli on, että tän enempää mä en niin kuin oikeastaan pystyy edes avaamaan sulle sitä, koska me ei olla oltu jäällä vielä, mutta selkeä punainen lanka tässä pelitavassa ja asioissa on. Tässä on reilu puolitoista kuukautta siihen, kun te menette jäällä. Mitäs muuta tähän kesäsuunnitelmiin kuuluu sitten? No en mä tiedä, varmaan äskeisestä vastauksesta kuulee meikäläisestäkin, että into olisi mennä jo vaikka heti. ei ota kuin vaan malttaa odottaa vielä. Ei. No, kyllä tässä varmaan jotain hommia tehdään, mutta pyritään vähän huilaamaankin myös valmennuspuolella, että on sitten virtaa, kun illat on mustia ja vähän aamutkin. Että niin, kyllä se tärkeää on, että jaksaa painaa sitten, että nyt pitää huilata, kun sitä aikaa on. Unohdetaan nyt lätkä sitten hetkeksi ja palataan tuossa myöhemmin kesällä asiaan. Kiitokset molemmille ja mukavaa kesää. Kiitos samoin.